No niin, tässä mä oon taas kerran yhdellä pyörälenkeistäni. Joskin tällä kertaa mulla on ensimmäinen välietappi tossa Motonetillä. Mun olisi tarkoitus hakea semmonen pinna-avain, koska mä huomasin, että mulla on takarangas vähän solmussa. Ja mä ajattelin, että mikä sen parempi tilaisuus kuin tämä kokeilla itse korjata sitä. Miten vaikeaa se nyt voisi olla. Kohtaa se nähdään. Palataan, kunhan pääsen tuohon Motonetin pihaan. Joo, eli mä lähdin tsekkaamaan, mä kävin ostamassa tämmösen pinna-avaimen. Tai minkä lie, en ole kyllä tsekannut, että toimiiko tää näihin pinnoihin. Toi sopii aika hyvin. Toi on isompi. Eli pitäisi sopia. Mut onkin käynyt ilmi, että se ei oo. Se ei ole nyt se kysymys, mitä mun pitäisi kysyä. Kun mulla on siis tässä tää pinna on löysällä. Mutta täällä on yksi vielä vähän paremmassa kunnossa, nyt tää kaveri. Mulla on täällä ihan suoraan pinna poikki. Asia huvikseen, että onko kyseisen pinnan kohdalla mitään klommoa. Vai olisiko sitten tässä vastapuolella sitten se? Ei. No toi on. No tossahan toi klommoa. Ei se nyt ihan vastapuolella ole, mutta tästä on poikki. Täällä on klommo. Kyllä tää alkaa olla aika valaamis. Tai no, voisihan tietysti vaan uuden pinnan hankkia ja yrittää fiksata tätä. Perhana. Ei tää nyt oikein valmiiksi tuu kyllä tää pyörän korjausprojekti. Mä en tiedä, onko huono idea, mutta kiristelyn kuitenkin noin, mitkä on löysällä. Ei se nyt siis silleen, että nyt ei ihan heilu täällä. Tää ei oo kyllä ihan mikään turvallisin menopeli tässä vaiheessa. Se löysyttää, tää kiristää. Tää menee päinvastoin kuin järki sanoo henkilökohtaisesti, mutta se on helppo testata. Ja mä tiedostan sen riskin, että jos mä nyt kiristän jonkun väärästä paikasta, niin tää vääntyy vielä enemmän boomerangille tää rengas. Tää on kyllä kans hauska. Mä en ole koskaan ennen fiksaillut pinnoja mitenkään. Sitten sen kerran, kun lähtee kattoo, että miten se toimii, niin mä oonkin katkeillut. Ja joo, en tiedä. Myskähän ne pinnoja Motonetissä, jos ottais heti kyytiin sellaisenkin tästä. Pinna heijastin, ei pyörän pinna. Pinnat ja nippelit, okei, eli ainakin haetaan oikealla termillä. Ja voinko sitten lisätä perään Motonet?
toisaalta nyt kun mietin asiaa, niin mun pitäisi varmaan tietää, minkä pituinen pinna pitäisi olla. Tähän muuta siihen tarvitaan. Tuleekohan tästä nyt hyvä, jos mä rupean tätä korjaamaan? Onko nämä standardimittaisia? Ei ne voi olla. Joo. Olemme jälleen kerran tilanteessa, jossa mun on pakko, tai ei ole pakko käyttää tätä, mutta halusin käyttää tätä ja pääsen käyttämään tätä Garmin Edgen kotinavigointitoimintoa. On tää mahtavaa kyllä pakko sanoa. Joo, eli tosiaan yksi pinna poikki ja vanneklommolla, niin mä nyt tiedä. Onko tässä vaiheessa mitään järkeä lähteä niin kuin tekemään asialle mitään tämän kyseisen osalta, vai pitäisikö vaan luovuttaa ja suosiolla ostaa sitten vaan uusi vanne jossain vaiheessa. Tämä kyseinen pyörä ei ole ollut aktiivikäytössä useisiin vuosiin. Ja kun mä tämän palautan, niin mulla on vahva epäilys, että se ei myöskään aktiiviseen käyttöön palaa. Ja siinä tullaankin sitten semmoiseen kysymykseen, että onko ihan kosher palauttaa fillari ajokelvottomana, mutta kun kuitenkin ottaa huomioon sen, että ei sitä ole kauhean järkevää oikeasti fiksatakaan, vaan sen takia, että se sitten seisoisi pihalla. Nämä on nyt niitä asioita, mitä pitää pyörän omistajan kanssa totta kai keskustella, mutta on tää nyt vähän tällaista ihmettelyä taas. Ihmettely. Ja hyvin hytkyy, varsinkin kun vauhti kiihtyy, niin hytkyy oikein hyvin. Sitten on myös se kysymys, että olisiko syytä olla kotona joku työkalupakki, missä on kaikki tarvikkeet ja varusteet, että pystyy fiksaamaan. Vanteita nyt ei kannata stokata, kun fillaria ei olisi olemassa vielä, johon mä sen tarttisin. Mutta sitten on sekin, että miten paljon niitä ihan oikeasti tarvii. Jos ostaa jonkun kalliin työkalu ja sä käytät sitä etes vuosittain, sä tarvit just sitä työkalua jossain tilanteessa. Mutta jos sä et tarvii sitä oikeasti 2 vuoteen vaikkapa, niin on se nyt ihan turha ostaa sinänsä. Kai tää menee sitten taas siihen, että pitää kasata tätä omaa kittiä ja sitten sitä mukaan vaan ostella tavaraa kun, tai näitä tarvikkeita, kun se ajankohtaista on. Joo, vois käydä tuossa sauna-oluen K-Marketista. Nyt kun mietin asiaa. En tiedä sit onko siinä jotain perää, että kaupunkipyörät on erikseen ja seikkailupyörät erikseen, gravelit erikseen, maastopyörät erikseen. Yksi juttu, mikä tähän liittyy, on tietysti sekin, että mä en ole itse henkilökohtaisesti käyttänyt juurikaan mitään muuta kuin jotain just hybridipyörän tyylistä. Mä en ole oikeasti koskaan ajanut millään oikealla maastopyörällä. Enkä missään kunnon maastossa. Tai siis, on kaupunkipyörällä kunnon maastossa. Se ei ollut hyvä. Niin, lähdetään troubleshoottaamaan pinnaongelmaa, mikä tähän tuli nyt uusimpana kuvioon. Mä ajattelin, että mä otan, tää on jonkunlaista maalarin teippiä, ja irrotan sen irtonaisen pinnan, mittaan sen, käyn hakemassa kaupasta uuden,
missä kohtaa sen on? Tossa. Ja teippaan tämän nippelin tänne, niin että mä voisin toivottavasti pitää sen sitten vielä sen vanhan. Se on tossa noin. Eli tää toinen pää vissi lähtee ihan väkivallalla täältä. No mitään virkaahan tällaisella rotiskolla tässä vaiheessa ei oo. No, sitten tää tosiaan pyörii ihan vapaasti tässä. Kokeilen jos jollain olemassa olevalla toimivalla nippelillä tän koon. Kovasti, että se on toi. Ehkä te voitte olla siinä, en mä jaksa tätä nyt ruveta enemmän tunkkaamaan, kun pitäisi päästä niinku... mutta tämähän ei toimi. Vai toimiiko? En mä tarvitse tätä avainta. Ihan turhaan toi takioiden mukaan. Kääntää rengasta, että toi nippeli ehkä pysyy paikallaan. Ja sitten vaan tiipit. Ei voi tulla kuin hyvä. Sitten menee. Meillä on tässä pinna täydellisen mitattavana ja toi ei karkaa tuosta mihinkään. Nyt käydään mittaamassa tää ja katsotaan netistä, että mistä löytyisi korvike ja käydään hakemassa. Jes. Meillä on tässä potilas. Se on just eikä melkein niin kuin pitää. Ja sitten täältä kainalosta käsittääkseni mitataan tuonne päähän asti. Oliko tämä millipeli? Mm, 276, mutta se olisi pidempi. No niin, se on tässäkin jo pidempi. Ei tämä kyllä nyt hyvin mene. Karvan verran alle 28. Pitäis mun irrottaa joku ehjä sieltä? Voi elämä. No, katsotaan mitä netistä löytyy. Karvan verran alle 28. Niin joo, ja koska kolmiulotteisesta esineestä puhutaan, niin tää paksuus olisi hyvä kanssa tsekata tästä. Mulla on tämmönen tosi hieno työntömitta. Digitaalinen. Joka ei jätä arvailun varaa sitten nimeksikään. Tämä on toi tohon noin. Ja sehän on 1,64 milliä. Hetkinen nyt. Vähän liian hieno systeemi. Onko tämä voinut menettää muotoaan tuossa? Katkemisen yhteydessä. Tuosta se menee, täältä se ei enää mene. Ei mene se. No ei ainakaan 2 milliä, jos se on nyt niinku aika varma. Toki viisas mies voisi sanoa, että onko tämä luotettava tämä mun työkalu. Hetkinen, siis eihän tää toimi ollenkaan. Noniin, just. Katsotaan sun uudestaan tätä. Noniin, 2 milliä. Se on, kun on hienot lelut, niin
Se on hyvä, että niitä osaa käyttää oikein. Joo. Ei tää mitään 2 milliä oo, joo ei. Ei likimainkaan. No niin, se on kauttaaltaan sen 2 milliä, joka me todettiin jo siinä heti aloituksessa. Eli näillä tiedoilla sitten voidaan alkaa selvittelemään, että mistä mä saan tähän korvaavan välineen. Joo, tätä sitten selvittelin aikani netistä. Löysin joku sen liikkeen, joka myy jotain ton muotoisen tyylistä pinnaa. Hinta on 75 senttiä, eli ei mikään erityisen iso investointi. Mut sitten mä aloin ajattelemaan sitä, että mä joko haen sen kaupasta ja rupeen sitä rukkaamaan, siinä menee oma aikansa. Mut jotta mä saisin halutun lopputuloksen, niin mä joutuisin kyllä oikeesti ottamaan sen takarenkaan irti siitä rungosta. Tai kiekon irti, renkaan irti kiekosta ja sitten laittamaan sen telineeseen. Jossain vaiheessa mä tajusin, että mulla ei ole sitten oikeasti fillaria johonkin aikaan, niin mä en oikeasti osaa tätä tehdä, joten jossain vaiheessa törmätään siihen todellisuuteen, että mulla ei ole välttämättä fillaria niin kuin parin päivään, ja mun pitää sitten käyttää ne pari päivää täysin tämän fiksaamiseen. Epätoivoissani sitten laitoin viestiä muutamiin pyöräliikkeisiin, ja seuraavana päivänä sain vastauksen ihan toimiston vierellä olevasta liikkeestä, että jos tuot aamulla, niin annetaan takaisin työpäivän loppuun mennessä ja hinta 35 €. Ja siinä vaiheessa mä mietin, että mitä mä oikeesti ihmetellyt tästä tätä viikon verran, kun tämähän on niinku, no, sillä selvä. Joten käytin fillarin siellä, ne kiristeli pinnoja ja sanovat, että ei saa millään suoraksi, koska klommo siellä on, mutta ne on nyt kiristetty ja se on kuitenkin käyttövarma. Sikäli, eli voi ihan turvassa ajella. Ja tässä vaiheessa mulla tuli sekin toteamus, että tajusin itse, että niin, että eihän mä koskaan olisi edes tiennyt, että missä vaiheessa se on valmis, jos mä olisin itse lähtenyt sitä rukkaamaan. Nyt mä tiedän, että asian tunteva ihminen on sen tsekannut. Se on edelleen vähän solmossa. Mä olisin itse yrittänyt sitä suoristaa niin kuin täydelliseksi käytännössä ja se olisi ollut mahdotonta. Joten matka jatkuu taas kerran. Joskin paljon rajoitutemmin, koska tuolla ei ole tällä hetkellä mukavaa ajaa. Se on ärsyttävä sen nykäseen joka ikisellä kierroksella johonkin suuntaan. Vasemmalle tai oikealle nostaa sen enempää mittailuun. Ois jo aika saada sitä uutta fillaria, mutta siitä ei ole kulunut mitään. Katsotaan mitä tässä tällä välillä keksii. Mut ei muuta tällä haavaa, joten palataan seuraavan merkeissä.